Neuvostojoukkojahan oli silloin 1939 syksyllä keskitetty tänne pohjoiseen Murmanin alueelle. 3 divisioonaa kaiken kaikkiaan, joista ensimmäinen divisioona lähti hyökkäämään silloin jo alkuosillaan 28. päivä marraskuuta, ja päähyökkäys lähti kuitenkin käyntiin vasta samaan aikaan kuin muuallakin, eli 30. päivä marraskuuta. Se ensimmäinen divisioona hyökkäsi 3 suunnassa niin, että yksi rykmentti Kalastajasaarentoon, eli juuri se, joka siellä 28. päivä jo hyökkäsi, ja sitten toinen rykmentti kohti Parkkinaa, ja 3. rykmentti lähti maastoitse Titovkasta. Tavoitteena oli tämä yläluostari, juuri tämä alue, tai tuo tienristeysalue, mikä on tuossa vähän matkaa päässä eteenpäin. Suomalaisia joukkoja täällä oli varsin huikea määrä, kokonainen komppania, erilliskomppania 10, ja sitten noista Kolosjoen kaivosmiehistä perustettu erilliskomppania 11, joka oli varsin värikkään näköinen joukko niillä, kun ei ollut mitään sotilasvarusteita, ja aseistakin alkuvaiheessa osa oli siviiliaseita, kaikenlaisia, mitä nyt oli, haulikosta lähtien. Ja erillispatteri 5, jolla oli 4 kappaletta 75-millisiä 1877 vuoden mallisia hyppyheikkejä. Tuolta tietenkin suomalaiset joutuivat vetäytymään hyvin nopeasti tuolta Parkkinasta, vallankin kun saatiin tieto tuolta kenttävartijoilta. Ne oli nimittäin miehitetty rajanpinta kenttävartijoilla. Sieltä saatiin tieto, että siellä rykmentti ortoilee kohti länttä. Tähän suuntaan tuleva rykmentti kuitenkin oli siellä eksyksissä. Horto oli sinne sun tänne, eikä osunut tälle paikalle, vaan tuonne tienristeyksen toiselle puolelle. Ja tämä suomalainen joukko ehti vetäytyä pois sieltä. Ja se maastoitse tullut rykmentti osui sen joukon etupuolelle muutamia kilometrejä. No, rykmentti lähti jatkamaan tänne päin ja lähti hyökkäämään. Tuossa mäellä, missä tuolla näkyy, tuo mäki nousee tuonne. Se hotelli on siellä noin, olisiko tästä sitten 1,5 kilometriä matkaa? Ei 1,5 kilometriäkään. Joo. No, siinä kuitenkin sitten törmäsi suomalaisten puolustukseen ja hyökkäsi. Suomalaiset irtautuivat siinä, tuo erilliskomppania irtautui siitä, ja sen erillispatterinkin tykit jäivät venäläisille. Tämän joukon komentajaksi tullut Pennanen, edellinen komentaja, kun traagisella tavalla menetti henkensä, eli teki itsemurhan. Pennanen päätti kuitenkin hyökätä sillä reservillään, eli sillä toisella erilliskomppanialla maastoitse ja toisella tien suunnassa. Ja tykkimiehet, kun olivat ilman tykkäjä, niin joutivat jalkaväenhommiin nekin. Ja tässä tuli tuollainen ensimmäinen isku sille venäläisjoukolle, tai neuvostojoukoille. Ne lyötiin siitä asemista pois, ja tykkimiehetkin saivat taas tykkinsä uudestaan. Tuolla möyryää nyt paikallista sotaväkeä, eli tuollainen miehistökuljetusvaunu, suomalaisillekin hyvin tuttu MTLB. V-tyyppinen vaunu. Meillähän on niitä myöskin. No, tästäkin jouduttiin sitten irtautumaan. Ja viivytys jatkuu sitten aina tuonne. Niin, tämä taistelu käytiin 3. päivä joulukuuta. Ja vielä noin 100 kilometriä suomalaiset tästä viivyttää vetäytyvät tuonne taaksepäin aina Nautsin tasalle asti. Sitä on sitten ihmetellyt monesti, että miksi sellainen voima, tänne tuli nimittäin se toinen divisioona perässä vielä. Tätä oli 2 divisioonaa tämän Suomeen johtavan tien suunnassa. Että miksi ne eivät sitten tuollaista vajaan pataljonan suuruista joukkoilta pois saaneet. Siinä on tietysti selityksiä monia. Ja ensimmäinen on se, että kyllä tämä maasto on hyökkääjällekin vaikea.
ja talvella erittäin vaikea, pimeä, pimeyteen tottumattomat miehet, pakkasta pirusti, eivät osanneet pitää huolta edes hevosistaan, saati sitten itsestään, pitkä matka, huolto vaikeutui, tie täynnä väkeä, näkkilevän kulku sinne eteen pysähtyi, samoin kuin ammuntarykkeiden kulku. Ja toinen selitys on se, että sillä joukolla ei välttämättä ollut mitään tehtävääkään mihinkään Rovaniemelle edetä, vaan suojata tämä pohjoinen alue sillä tavalla, että näitä pohjoisen satamia ei voi käyttää avustuskuljetuksiin Suomeen. Ja olen Lauri Antola Lapin pitäjästä tuolta Rauman läheltä. Välirauhan aikana kuorma-autoilijat kautta Suomen saivat määräyksen tulla tavarankuljetukseen välille Rovaniemi-Liinahamari. Minäkin autoineni olin siellä. Ja muistan, että näillä mailla oli jossakin sotapoliiseilla jonkunlainen tarkastusasema, jossa kaikkien oli määrä pysähtyä mennen tullen. Eräs kuorma-auto ei kuitenkaan pysähtynyt. Ja sitten takapäin ammuttiin vauhdissa, takarenkaat puhki, niin se oli pakko pysähdys. Alle viivata tällaisen mukavan tapahtuman, että meidän tapaamiset ovat muuttuneet perinteisiksi. И я в прошлый раз, если вы помните, кто был в прошлый раз на встрече, я говорил, что лучше друг другу ездить, ну, с бутылкой водки, там, с чем-нибудь, но ни в коем случае не с оружием. В этом случае лучше получается. Это люди, которые живут долго в этом поселке. Это люди, которые работают на комбинате, на котором, может быть, когда-то работали вы. Спасибо вам большое. Знаете, вот что скажите. Хорошо, чтобы наша молодежь дружила. Ja toivoisin, että meidän nuoretkin tekisivät samanlaisia ystävyysseuroja keskenään kuin me. Наши молодые люди чаще встречались, нопеammin, любили друг друга tavallisivat toisia ja kunnioittaisivat toisia. Будем там делать. Сделаем так, чтобы наши люди дружили. Наши дети, молодежь, наши дети, наши внуки. Keskenään olla ystävinä meidän lasten lapsille myös toivoisimme samaa. Tässä suomalaisen valtuuskunnan puolesta käytän puheenvuoron. Haluan kiittää sydämellisesti meidän veteraaneja on saapunut tänne. Olkaa sydämellisesti tervetulleita. Добро пожаловать всегда в нашу компанию. Спасибо. Ja tuota, tämän jälkeen, niin, mikäli haluatte veteraanien kanssa keskustella, Sven Lokka toimii tulkkina. Ottakaa Sveni olkavasti kiinni ja keskustelkaa paikallisten veteraanien kanssa. Olkaa hyvä. Käsi sydämelle jokaisella. Meillä tulee hyvä ilta. Rukuna sieltä. Käsi alas. Istukaa. Palaten osuus alkaa. Tässä on sillä tavalla, että me olemme ajatelleet johtokunnassa esittää ensimmäisenä kurje, joka tarkoittaa myös venäläisien veteraanien. Tämä kappale on sävelletty Itä-Rintamalla 43. Tarkoittaa myös kunnia venäläisille veteraanille. Se on nimeltään venäjäksi suravli. Se kertoo siitä, että kun sotilas rintamalla näki tilanteensa hyvin heikoksi, näki kurkiauran. Hän arveli, että siellä on paikka minua varten, jos kaadun. La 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 la
jotka olemme saaneet olla tällä matkalla, niin meillä on mukana Satakunnan rajamieskillan edustaja täällä. Ja hän kiitokseksi, että on saanut olla tässä reisussa mukana, ojentaa pienen muistoesineen eräälle henkilölle, joka on jaksanut seurata meitä koko ajan. Hän on nuorukainen. Saako pyytää herra Liedes ja herra Liedes? Ja tietääkseni isä Liedes tuli Petsamoon myöskin 41, eikö niin? Kyllä. Niin kuin allekirjoittanut. Liinahamarin satamaan. Mentiinkö? Edelleen Nurmen säkkiin. Nimenomaan ja Vinneniemeen. Edustin patteria siihen aikaan. Tykillä homotettiin sinne sun tänne. Ja tässä on sitten tämä siitä, ettei me olla ihan uunoja tällä Liinahamarin. Ainoa, mikä harmittaa, kun emme päässeet sinne nyt, olisi varpaita vähän liotettu Jäämeren vedestä. Ja niistä asemista, missä oltiin aikanaan. Nuorina vihreinä miehinä, eikö niin? Nyt tämä lahjaisinen tekijä. Herra Unto Valtonen, erikoisseppä, puukkomestari ja kiuasmestari ja syklonemestari, mikä lienee. Raiva esiin kaskulta se pieni muistaisin, että me haluamme hänelle, joka on nuori vielä ja jaksanut katella meitä vanhoja koko matkan murisematta, eikö niin? Kyllä. Niin hänellä muistoksi, että hän veisi eteenpäin tätä lutomiesten henkeä, jos ne muistelisi meitä. Ja isoisä pitää huolen, että näin tapahtuu. Ja tämä muistoisin annetaan isän kautta isälle ja isä antaa pojalle. Eikö niin? Ja kaikki saa jotain siinä kunniaa gloriaa, eikö niin? Niin, minä haluaisin vain tämmöisen vaatimattomat muistot sulle antaa siitä, kun me ehkä oltiin vähän vanhempia. Niin tässä on tämmöiset vaan väärät naulavelit, jonka tässä opetan sulle. Nämä on nyt tämmöiset näin. Mutta nämä saa tältä tavalla irti. Ja sitten tässä, kun ne oikeita väärät, niin sitten tässä on vielä myös tämmöinen väärä pää, millä saa sitten kaljapullolle koikkiin auki. Ilman vuosina on taas. Että, ja näin se sitten taas saa yhteen. On näin isoisän kautta, että menee joka käden ensin ja hän antaa pojalleen. Väittäkää vähän, että täällä kuvataan. Minulla on asiaa kanssa. Joo, kyllä. Thank you.